hyvin kautta. Mega on aika yksin tän nyt. Kaksi sekuntia. Joo, ollaan tulossa. Hei, missä mä oon? Hei. Tu Mikko. Mä tuun. Eiks kukaan puskan pari siellä? Ei oo, nyt vuotaa kaikki suuret kyllä. Mä tuun sinne. Täällä täys sota jo käynyt. Sota. Täällä aputtaa ketään. Meikä on täällä! Meikä on täällä! Alhaalla on mitään jonkun verran porukkaa. Noni! Pääskö Mikko? Melkein. Hoitaa tätä, hoitaa tätä. Mikko! Ei vittu juokse tuolla alhaa. Erittä tulla sinne. Aa, vittu täällä on! Nyt on paha! Nyt on niin paljon verta, etten nää. Ai vittu, ne osu meikä. Täällä on moottorisahamurhaaja! Täällä kanssa. Tässä voi tulla vähän asiaa. Ai jaa, täällä on vittu niin paljon väkeä, vittu. Terve! Sieltä vuotaa kyllä nää. Hyvä. Kuolasti sieltä varmasti tulee sieltä sijastosta. Kolme edellä. No, ottakaa pien. Nyt tulee. Kootteri saa teille. Nyt kuolta. Sä pääsit esikäytä. Niin tulee! Ei vittu, nyt meikä kuoli. Ei tänne tuli... Tänne tullu 8 näit vittu. Joo, minun kimpussa, mä oon juvisessa sinnes. Tuu tänne hoopa. Ei, mä pääsin tuolla. Mäkin on juvissa. Tänne tullu 8 vittu. Ei vittu. Kato, mä oon pustanut taakin. Seitsemän. Ei vittu millään, vittu tää toike! Josta karkulit pahen. Tuossa vaan ympyrä jossakin. Josta he... Häpäntöt. No ku vittu, kun mä jään jumiin johonkin vittu seinään, saata! Ei vittu, täällä on joka pu...